Ja se on monipuolista ja sitten on hyvää seuraa. Se on hyvä hetki aina keskustella toisten kanssa. Ja sitten on monipuolista. Puuro on hyvä. Hyviä, mä oon nähnyt niitä. Ihan hyvä. Hyi. No, aika mainstream. Kai se on tosi mielenkiintoinen koe, jota voisit seurata. Hyväk, en halua koskea niin. Puuro on hyvä. Heimo. Joo. Ehkä Tytti tai Tiina. Joo, kiitoksia. Se oli siinä. Joo. Puuro on hyvä. Mä oon hiihtänyt ilman muuta. Mullahan on niin, semmoset 2,5 metriset niin pitkät sukset. Niillä mä oon hiihtänyt ja pulkkamäkeä laskenut ja ei paljon muuta. Se on riittänyt. Siinä se on päivä mennyt. Joka päivä. Jos ei muuten, niin vaimo pakottaa sitä. Puuro on hyvä. Kaunuruoka aina on ihan sairaan hyvää. Ja sitä on ainakin riittänyt kaikki. Joo, en mä teille soittaa halunnutkaan. Niin. Täällä on kaikki niin hyvin järjestetty aina. Ikävä tulee. Voit pistää pois. Onko se kaukkua kiusannut? Mitä on pitää sanoa? Kiitos näistä väritteistä seinistä. No mulla on ihan niinku tällainen konkreettinen matkamuisto ja se on nää silmän aluset. Nää on kuin tatuoinnit, nää ei lähde enää koskaan. Tää on niinku terveisiä lukiosta. Vittu, täällä kukaan on ikinä missään se pitäis. Yritän järjestää taas sitten jotain. Siis mä Mielestä oli kyllä ihan kiva, että tuolla purkkarilla semmonen mukava viima aina vähän tonne niskaan hengitteli. Se oli ihan kivaa. Mä rakastan tosi paljon koulun kumipeliä. Sinä vähän Sitten ollaan oikein ylivirteitä. Joo, silleen näistä katsotaan toistamme, näin. Jatketaan vähän esittämään silleen näin. Sitten se on ja sinä syöt. Ja sitä on aina riittänyt kaikille. Älkää tehtikö Marian kursseja. Oho, tää ei ollut kameralla nyt. Mitä vittu? Opin niin paljon matikan tonneilla. En mä tiedä. En mä oo ihan jäissä nyt. Niin sen Savelan käydä koulussa. No joo, kannetaan saman taas. Joo. Olisiko kukaan muu tee mitään täällä? No joo. Mikä se on se A3? Onneksi se tehdään 50 jälkeen. Täällä on aina niin kauhean lämmin.
ravasta, että sillä vastaa kuin Taneli. Hyvin aukeaa nää paketteilla ulkokynällä. Pehmeä ja hedelmäistä. No niin, mä tykkäsin tosi paljon kurssitarjottimissa, jossa kaikki meni aina päällekkäin ja sit sai oikein repiä, ei kun siis niinku nauraa oikein riemusta ja tanssia ja suosittelen kaikille tätä kokemusta. No nyt Mari, kriisikokous. Ei saatana mitään tämmösiä. Joo, ei tässä oo mitään järkeä.